Vanha kuusi seisoo metsässä yksin, oksiaan painaa lumia, raskas kaipuu. Niin pitkään on ollut pimeää ja hiljaista. On joulua. Yhtäkkiä kuuluu lasten iloinen nauru lähestyvien askelten riemu. Isä ja lapset siellä tutkivat puita tarkkaan, kiertelevät ja katselevat, kopauttavat jaloillaan kuusen runkoja ja lumi ropisee iloisesti maahan. Niin isä ja lapset tutkivat toisia kuusia. Vanha kuusi seisoo yksin, oksillaan lumia, raskas kaipuu. Viimein löytävät etsimänsä, kaatavat puun, nostavat sen harteillensa ja lähtevät. Vanha kuusi jää paikoilleen ja ikävöi. Olisin minunkin oksilleni saanut sytyttää kynttilät. Olisin minunkin ympärilleni saanut tanssia. Olisin minäkin suojannut paperiin käärittyjä yllätyksiä. Olisin minäkin halunnut latvaani tähden, oksilleni kultaiset nauhat ja enkeleiden puhtaat kasvot. Metsä on jälleen hiljainen. Vanha kuusi seisoo yksin. Oksillaan lumi ja raskas kaipuu. On jouluyö. Pilvet repeytyvät ja tähdet varisevat metsään. Hiljalleen sataa kuusen oksille kimallusta. Jokainen lumikide säteilee taivaallista valoa. Ja silloin metsään puhkeaa kirkkaus. Hiljaisuus on täynnä. Näkymätöntä iloa